aikainen herätys, vielä vähän semmoinen tokkurainen olo. Istutaan täällä, katsotaan auringon nousua autossa, koska krabi jää nyt taakse ja matka kohti Palanttaa. Ja mä voin kuulla, että Lanta on semmoinen paikka, että siinä kun kerran menee, niin se on vaikea lähteä pois. Siksi hyvällä, että siinä ei vaan kun lähteä pois. Laitetaan katsoa, kuinka meillä käy. Hei, me olemme tulleet Palantalle. Täällä on just niin ihana rento tunnelma, mitä mäkin näytän. Mun silmätkin oikein lupaa, kun mä oon täällä. Tilattiin aamupalaa itsemme täältä Lazy Day Bungalowsissa. 280 bahtia. Saatiin ihan järkyttävän kokoiset annokset. Ja tää tekee niin hyvää, kun on noussut aikaisin aamulla. Mitkä fiilikset? Aika rentoutuneet ja lämpöiset ja odottavat ja inspiroituneet. Ja tää on niinku ihan parasta aikaa. Jotenkin niinku päästään irti kaikesta semmoista vanhasta, mikä ei enää sua palvele. Ja täyttää se vanhan aukko jollain uudella. Et se, että päästään esimerkiksi irti sellaisista uskomuksista, mitä me ollaan kannettu mukana niinku mahdollisesti vuosikymmeniä. Niin kuinka vapauttavaa se on huomata, että pystyt niinku... Muutoshan tapahtuu aina näin. Sitä sanotaan aina, että muutos ei tapahtuisi niin kuin silmänräpäyksessä. Mutta siinä hetkenä, kun sä päätät muuttua, niin se muutos ei ole tehty. Sen jälkeenhän kaikki kumuloituu vaan. Eli se, mitä pystyy tekemään tänään, on se, että päättää. Päättää sen, että minkä mä haluan elämässä muuttaa. Mä just tänään aamupalalla Ronnille sanoinkin, että hulluuden määritelmä on tehdä samoja asioita odottaen toista lopputulosta. Eli jos säkin haluat tänään jonkun toisenlaisen lopputuloksen missä tahansa, elämän ongelmassa tai asiassa, niin kokeile sitä toista tapaa, mitä sä et ole vielä kokeillut. Me asutaan tällaisessa bungalowissa. Tällainen. Ajattelin näyttää teille, miltä täällä näyttää. Tällainen. Tilat, minibaari, suihku. Viimeinen aamu täällä. Oho, kamera on ihan sumunen, kun täällä on niin. Joo, mulla meni kanssa ihan huuruun kaikki. Viimeinen aamupala täällä. Joo, tää on ollut aivan ihana resortti. Täällä on niin hyvä palvelu, niin hyvät ruuat. Tää niin kaikki hommat toimii. Mennäänkö me katsoa sun noit läpäreitä vai? Joo, mä en löytänyt nyt. Mä oon niin lomalla, että mä en löytänyt läpäreitä enää. Valmis. Huomenta. Perille päästy. Perille päästy. Me tultiin tähän Mikäs tää oli? Klong? Klongnin. Klongnin. Et me ollaan Charlie's Barilla. Joo. Ihan. Meinattiin pitää siis kunnon rantapäivä tänään. Mä pakkaan laittaa aurinkolasit, täällä on niin kirjassa. Rantapäivä tänään ja me tultiin tähän ihanalle paikalle. Me saatiin tämmöset niinku ihan söpöt. Super söpöt. Aurinkopaikat tästä ja sit tonne vaan niinku mereen sitten käydä duppailee. Päivät kuluu koko ajan ja nyt on lauantai eli tiistaina olisi sit lähtö mulla takaisin Suomeen ja Ronjalle eteenpäin. Viimeisiä viedään. Kaikki otetaan irti. Hei! Matka alkaa tulla päätökseen. Kyllä, mun matka loppuu periaatteessa niin kuin nyt ja kotimatka alkaa. Lanta on pitänyt meistä tosi hyvää huolta. 2-tuntinen taksimatka, mutta meillä on taas kerran Saaran järjestämä private taksi, niin hyvin tää varmaan sujuu. Me lennetään yhdessä Bangkokiin. Oliko se nyt tunti 25 se lento ehkä? Ja Ere jatkaa siitä sitten Frankfurtiin päin. Juu. Ja sieltä sitten. Ja sieltä Helsinkiin. Ja minä taas jatkan siitä sitten taksikuljetuksella Hua Hiniin, jossa mun matka jatkuu. Tässä on tullut vähän muutoksia matkalla, niin otetaan ne sitten siellä Hua Hinissa. No niin, nyt me ollaan päästy tänne Krabin kentälle. Ollaan täällä sisämaan lentopuolella. Tämä on siis todella pieni paikka. Täällä on siis vaan pari semmoista pientä budjuu, mistä nyt sain siis itselleni smoothien.
veden, yhden sämpylän ja yhteensä tämä oli 208 wattia. Eli ei nyt myöskään ollut hinnalla tilattu. Ja eretilas ihan saman setin. Melko kevyesti meni check-in tänne. Hetken jouduttiin odottamaan varmaan joku sählinkin. Ja nyt meillä on tässä tunti aikaa ennen kuin kone lähtee. Et ollaan nyt tässä rauhassa, syödään ja juodaan. Kun mä laskeudun tuonne Bangkokiin, niin mulla on siellä kyyti odottamassa. Tilattu helppouden vuoksi. Ja Erja vaihtaa sitten siitä kansainväliselle puolelle ja lähtee kohti Frankfurtia tänään myöhään illalla. Eli hänellä on semmoinen 6 tunnin layoveri.